Hyvää huomenta Renkajärveltä. Tänään on kesäkuun viimeinen päivä ja olisi tarkoitus lähteä seikkailemaan tuonne Renkajoelle ja katsotaan kuinka pitkälle päästään tässä päivän ja huomisen aikana. Siellä makaa vissiin allikaattori sitten poikittain keskellä reittiä. Kokeilen tästä oikealta mennä yli. Meillä on ollut kapea reitti. Pääseksä painaa siitä eteenpäin? Hemmetti. No mennään nyt niin pitkälle. Mennään niin pitkälle kun sä pääset. Ja... Tuu kurkkaan ite vielä. Joo, ei, mutta siis kai se on vaan pakko yrittää sitä hypätään kahlaa. Eihän siinä vissiin muu auta. Ei oikein muuta vaan sit ottaa vittu. Niin. Se selviää aika nopeasti. Mikä on siinä sen verran tota... Joo. Joo, ihan viimeinen vaihtoehto se. No niin, ensimmäinen järvi saavutettu Renkajärven jälkeen. Onkin lammi, juu. Kyllä. Thank you.
on tehnyt tähän jotain pikkulampeja. Ja... joo. Vahteriston kohdalla tuli ensimmäinen vähän isompi ongelma, eli Tammilammelle niin ei näytä oikein vettä olevaa, eli katsotaan kuinka pitkä matka joudutaan kanottiin tuosta tietä pitkin kiskomaan.
Tässä on hieno Rengon terveyskeskuksella nyt sitten majoittuu, että nyt on leiri pystyssä ja huomenna reissu jatkuu taas. Et ei muuta kuin morjes. No niin, toinen päivä käynnistyy sitten ja Hämeenlinnaan kohti lähdetään istumaan. Sama kautta tänne.
ei yhtään. Varmaa. Kato, kun lähti koko tää saari tästä hyvin liikkeelle. Kyllä se varmaan nyt tuon jälkeen pääsi. Kolmas oli se, missä oli se sauna ja julkinen ranta. Renko oli 405. Niin kaksi on vain jäljellä. Okei. Ei mahtunut sit oli. En mä yrittää. Mä yrittää. Joo. Teoriassa näyttäis, että se vois mahtua. Lisää
moottori saha olisi melkein pitänyt kautta. Ihan pelkkää talia. Täältä on kaikki kamat lähtenyt. Haluan pitää tästä kiinni. Voitko se mennä se keulat tänne? Mä yritän saada, mutta se pitää mennä. Se ottaa kiinni nyt johonkin. Hyvän alun jälkeen niin homma meni aika hankalaksi. Viimeiseen 100 metriä ollaan tässä yli tunti käytetty ja rytääminen jatkuu, että saa nähdä, että tästä näin käy. Koitan tuolla mun... Mulla on joku perästä kiinni. Yes, kiitos! No niin, kiitos. Pela. Saa selän tuolla. No, mä nyt työsin itteni kiinni vaan tänne, mutta koitan tuosta puusta. Oot sä edelleen jumissa? No. Tässä on tuossa puusta. Nytkö näyttää siltä takalla? Ei takana pöpelit pöydä, kylläkin kunnon. Okei. Okay. Hinkaloisiin asti reitti ihan ok, mutta siitä eteenpäin niin ei mitään chanssia päästä eteenpäin. Kauas me taisteltiin yhtä kilometriä, 3 tuntia varmaan. Ei nyt ihan, 2,5 tuntia taisteltiin. Niin. Varmaan pari tuntia. Niin.